Hyvää päivää. Kattokaa mitä mulla on tässä. Mulla on tässä kiva paketti. Valoa vähän laitetaan paremmin. Kanssa tolla tavalla noin. Hyvä. Mä teen tänään tämmösen unboxing videon, koska mulla on ollut viimeisen vähän yli puoli vuotta aikeessa Ukrainassa mun koko symbaalisetti siellä kotona rumpusetistä. Ja mä oon ostellut aika paljon tavaraa. Tavara näkyy täällä näin. Tässä on kaksi mustaa symbaalia. Tässä näin on paketti, jossa on kaksi lisää symbaalia lisää. Tässä on meillä yksi haikkaständi. Tässä näin. Sitten täällä näin meillä on yksi semmonen stackisäänti, semmonen ihan pieni semmonen. Tämmönen näin se tulee niinku toiseen symbaaliständiin kiinni ja sitten siihen saa kaksi symbaalia päällekkäin. Sitten meillä on tuolla klämppi ja pari muutakin ständiä, mutta ei katsota niitä tänään. Katsotaan tänään tätä laatikkoa, koska nyt. Mä mietin kovasti, että pitäisikö mun tehdä tää koko systeemin unboxing vasta sitten, kun mä saan kaikki hommattua. Eli toisin sanoen symbaalit mä hankin viimeiseksi. Mä mietin kovasti, että mä olisin tehnyt sen unboxingin vasta silloin. Mutta koska tää tuli nyt hankittua, niin mä avaan tän nytten, koska Tomanin ohjekirja sanoo, että tää paketit pitäisi avata aina saman tien, kun sen saa. Koska sen pitäisi tarkistaa, että tuleeko sieltä just ne samat tuotteet, mitkä sä oot tilannut, ja että niitä on oikea määrä ja kaikkea mahdollista. Miten tää lähtee tästä irti? Tässä on tämmönen huikaus. Sehän lähti hyvin. Tässä on tämmönen paperilappusysteemi. Älkää lapset ikinä tehty tolla tavalla noin. Tuo on vaarallista. Tässä on tämmönen paperi, tossa on mun osoite. Ahaa, tää on tää laskutietosysteemi tässä, niin täällä kerrotaan, että mitä kaikkea mä oon ostanut. Mä en tiedä siitä mitään enää, mut joo. Se vähän repeisi tuolta alakulmasta. Mut se on hienoa. Oho, täällä on tämmöstä vähän järeämpää kuplamuovia. Mä oon tekan kaikkea tuolla Meillä on ensimmäisenä täällä tämmönen näin. Yamaha klämppisysteemi. Joo, ihan kunnossa näyttäis olevan. System Hardware CSAT924A. Tää on siis klämppi. Sillä saa kaksi semmoista putkiloa kiinni toisiinsa sille hienosti. Se on Yamaha. Hyvä! Ja tietenkin lisää vähän pienemmällä kaliberista kuplamuovia. Hyvä! Siihen saa symbaaleita kiinni kivasti. Sitten meillä on tämä. Tää on minigrippussissa. Tää on Gibraltaria.
Gibraltar, SC-DCT, Gym, Tilter, symbaalitilteri, Achievement, joo, ja se on siis tämän näköinen. Tohon tulee symbaali aika ilmiselvää. Ja sitten tohon saat, tossa on reikä ja tuolla on reikä. Saat esimerkiksi tohon työnnettyä, jos sulla on esimerkiksi vaikka semmonen kädellinen symbaalisysteemi. Semmonen niinku, sulla lähtee jostain standissa tämmönen suora systeemi ylöspäin, sitten siitä lähtee käsi tälleenä. Ja sulla on symbaalipaikka täällä, niin saat tän systeemin kiinni sinne tänne päähän. Tää on hyödyllinen systeemi todennäköisesti, äärimmäisen todennäköisesti, eihän tää voi olla huono. Gibraltaria. On kyllä säädettävä joka suunta. Tää toi kääntyy tossa noin. Tää ei käänny minnekään, tää on otettava joko tohon suuntaan tai tossa suunnassa. Sitten toi avautuu tosta noin, niin sen saa putken paikalleen sinne kiristettyä. Sitten tää kääntyy tässä suunnassa. Se on kiristettävissä noista noin. Ja sitten tää kääntyy tietenkin tämä näin. Hyvä. Tää on ihan varmasti hyödyllinen. Tää on torun puolella. Sun tarkusta. Kokeillaanpa kiristyykö nuo, koska tää on vähän löysällä tällä hetkellä, kun tää liikkuu tälle tämä osa. Niin katsotaan kiristyykö toi. Ihmettelen kovasti, jos ei kiristy. No kiristyy heti tiukalle, kun se on kahdella ruuvilla kiinni, se on tossa ruuvilla toisella samanlaisella toisella puolella. Niin kyllä varmasti kiristyy. Kyllä Gibraltar on hyvä tavara, se kyllä kestää ihan varmasti vaikka ydinräjähdys. Sitten meillä löytyy toinen Gibraltarisysteemi. Tääkin on tämmönen tämmönen. Sä saat johonkin normaaliin vaikka Tomi-standiin tai johonkin symbaali-standiin mihin tahansa, tai vaikka haikka-standiin jos haluaa. Sä laitat siihen toisen standiin, joka menee tässä näin, niin sä saat ton reijan laitettua siihen. Ja sitten ton käen saa käännettyä siitä semmoseen kiva asentoon, että sä saat ton jonkun symbaalin tänne päähän sitten. Toi on kääntyvä tosta kohtaa. Sitten toi on liikkuva tosta noin, että sen saa kiinni sinne toiseen standiin. Kyllä ihan toimivan näköinen, eikä ole mitään ongelmaa. Joo. CS-GCA GibraltarHardware.com. Kyllä on äärimmäisen toimivan näköinen. Siinä oli ostetut tuotteet, mikä tämä lappuna on. Voi kauheasti, jos täällä on joku fucking sarjakuva. Kyllä. Tukia. Näkyyhköhän täytyy on. Jee, ja siellä on hepulla uusi kitara kuitenkin. Jee, uusi kitara on aina hieno juttu. Ja täällä on jotain Tomani, jotain You are 100% satisfied with your equipment? Kysymysmerkki. Jos sinä olet iloinen, niin mekin olemme iloisia. Ja siinä täällä on jotain linkkejä. Juttuja täällä takaa. Hyvä. Hyvä! Fucking kissa tuos hepun. Tuos hepun kitaran saatan. Sitten me saimme kivan pahvilaatikon. Jee.
tonne saa nyt vaikka mitä. Nyt mä oon tosi iloinen. Joo. Siinä oli tämä unboxingki. Hyvä. Me lopetamme tältä erää tähän näin. Rupeamme säästämään seuraavan ison ostoksen, joka seuraavaksi toivottavasti, nyt vihdoinkin toivottavasti se olisi kympäällisesti jo. Jos mä saisin esimerkiksi siitä YO-kokeesta, YO-kirjoituksesta, YO-juhlassa, lakkiaisjuhlassa, jos mä sieltä saisin sen verran rahaa, että mä saisin ostettua sen symbolisesti. Koska onhan tuota nyt jo odotettu. Mut joo, näillä mennään. Hyvä, kiitoksia.